tarkoitus tänään tiistä tehdä zombi, koska te olette sitä niin kovasti... Eli, no niin, hei vaan uudestaan tuolle hieno näytelmän pätkä tuossa alussa. Eli siis Tii sai pureman ja hänestä tuli myös zombi, mutta tää on eri vaihe, koska zombeja on eri vaiheessa, nähnyt ainakin netissä katsoin näitä kuvia, niin ne on aina eri vaiheilta. Ja tänään nyt tarkoitus olla se vaihe, kun on saanut just sen, mikä ikinä onkaan se virus, mikä aiheuttaa tän. Eli on vähän kuumeista ja näin edespäin. Ja tästä sitten seuraa ehkä vähän pahempi versio jossain vaiheessa. En tiedä, näettekö hemmosta. Vitsi, kun mä oon niin salaperäinen, ettekä ikinä arvaa, että mulla on ehkä tulossa toinenkin tutoriaali. Joo. Mutta jos haluat nähdä, miten tää tehdään, niin jatkaa katsomista. Eli aloitetaan meikkivoiteella. Itse käytän Body Shopin Extra Virgin Minerals meikkivoidetta, mutta tämä kohta ei ole todellakaan pakollinen, jos ei halua käyttää meikkivoidetta. Tämän voi ihan hyvin jättää oman ihon niin kuin alle, pohjaksi vähän niin kuin. Mutta mä halusin tänne meikkivoiteen alle, jotta se niin, jotenkin se tuntuu siltä, että saisi helpommin häivytettyä kaikki blendattua keskenänsä. Kun tätä tekee, mitään muuta pohjaa ei tarvitse tehdä, eli ei mitään peiteaineita eikä mitään. Ja muistakaa myös huulet, koska ne pitää olla tosi kalpeat myöskin. Paitsi jos on just syönyt aivoja. Sitten mä otan Grimasin valkoisen kremimeikapin meikkisiveltimellä ja töpöttelen sitä hieman. Ihoon. Ei mitenkään erikoisen paljon. Mä en halua tästä mitään epätodellisen näköistä maskia, vaan silleen, että se on vähän kuollut iho. Ja sit otan tietysti sen sienen, millä mä meikkivuodettakin levitin, niin häivyttelen. Sen jälkeen otetaan vähän puuteria ja kiinnitetään tämä kaikki kasaan. Punaista luomiväriä on se, mikä käytetään vain ja ainoastaan oikeastaan tässä tutoriaalissa. Itse käytän mallin paletista sitä, mutta se voi olla ihan sama mistä paletista. Ja mä pistän sitä tuolle liikkuvalle luomelle sisänurkkaan aika levinneenä ja sitten myös tuohon alaluomelle kautta siihen, mihin tulee silmäpussit. Ja sitä voi häivytellä myöskin sormella, niin kuin tässä just teen. Vähän lähempää kuvaa. Noin. Ollaan hyvin kuumeisen ja kipeän näköisiä. Eli siis sitten vielä liikkuvalle luomelle tuohon päälle kannattaa pistää vaseliinia, koska sitten mulle ainakin tulee semmoinen fiilis, että nyt ollaan tosi kipeät, vaikka en mä nyt ikinä muista, että mun luomet olisi mitenkään kiilellyt kuumeet. Mutta jo, pistetään varjostusta, pelkästään oikeastaan poskiin keskitytään, koska niiden pitää olla semmoset syventyneet hyvin syvällä tuolla. Sitten toisen nenän sieraimen ympärille ja vähän huulen päälle ja leukaan pistän punaista luomiväriä myöskin ja sen päälle sitten tekoverta. Jep. Ja sen jälkeen mä otan mattaruskeeta ja syventelen vähän näitä varjoja tiin silmien alla, mikä olisi tarkoitus olla myös vähän punaisena, mutta myöskin ruskeana. Tästä täytyy olla vähän varovainen, ettei sitä tule semmoinen turpaansaaneen näköinen.
Ja suupieliin vähän violettia. Ja myöskin grimasin violettia. Tuota, rasvaväriä pistetään tonne, missä on varjostukset. Sen jälkeen otan ihon värisen kajaalin ja ympyröin ihon sellaiset kohdat, mihin mä haluan hampaanjäljet. Näin, ei oikein edes näy, ne näkyy vaan oikeastaan mulle. Ja sitten otan Duon liimaa ja teen nuo ympyrät siveltimellä. Eli siis näistä tulee ne hampaanjäljet siitä puremasta. Toki voi tehdä ehkä vähän erilaisemmakin, jos haluaa, mutta tää nyt on tarkoitus olla tämmönen selkeästi purema. En tiedä sitten, olisiko siinä enää ihon jäljellä yhtään, jos sen tekisi niinku realistisesti, jos ajateltaisiin, että zombeja olisi olemassa. Ja sitten mä pistän tekoverta niihin reikäkohtiin. Toki kannattaa tehdä ehkä toisinpäin. Mä teen tässä niin, että mä pistän tän tekoverin ensin ja sit vasta ruskean luomivärin, mutta kannattaa ehkä pistää ensin se luomiväri. Ja tän voi pistää valumaan verta, jos haluaa. Ja sitten tosiaan se ruskea luomiväri vielä. Syventämään noita. Ja siihen ympärille mä otan Grimasin Cream Makeup, eli rasvaväriä violettina. Ja teen tosta hieman tulehtuneen ja mustelmaisen näköisen. Ja tietysti sormella häivytän hieman, ettei ne ole niin tehdyn näköiset. Ja siveltimellä hieman ja ruskealla luomivärillä yritin tehdä verisuonia. Näistä voi tehdä tummemmat, jos haluaa. Mutta toivottavasti tästä oli apua. Lisää vielä Crazy Zombie-piilarit ja sää on täydellinen. Kiitos katsomisesta. Nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!